Horroranne. Mitä kapa tekee? Kapa istuu PV-Volvossa. YouTubeen tulee kyllä pätkä siitä, mutta Facebookiinhan mä laitoin sen jo. Mä huomasin tuossa, että oli vähän esteet vähissä, niin oli vähän lisättävä. No ei sinne meni kuin puoli litraa. Mitä tää mun vanha palleri täällä oikein höpöttää? No, vanha palleri sanoi, että kevättä kohti. Aurinko vähän yrittää paistella tuossa. Kyllä tää pyöreä pylly pääsee vielä liikenteeseen tästä näin. Silloin olisi tänä vuonna taas katsastus. En usko, että on mitään mahdottomia, koska toissa vuonna se uusittiin käsijarrut kokonaan, takajarrummut. Mitä muuta siellä oli? No, tuleeko mieleen? Mut täällä tää ite sydän hyrskyttelee. Oho. Siinä se nätistä hypäjää. Kyllä se siitä. Tästä laittaa ryyppy aivan pienelle ja kohta se käy niin matalaa tyhjäkäyntiin, että niin, jos se jaksais käy. Oho! Nyt on ryppy pois päät kokonaan. Potkas taas vähän. Vanhus tykkää. Tää se höpöttelee sulosointuja. Ois jo kesä. Nää tuoksut on jotain niin. Kyllä se sieltä pääsee pikkuhiljaa riantoihin. Vähän rikkaalla käy. Se ei haittaa. Siitä ei jouduta päästä. Se on niin vanha. Mitä? Mukavaa pääsiäistä kaikille ja viikonloppuja ja mitä ikinä vierettäkään. Samoin voi.